tätä mihinkään laitettua vielä. Eli ottakaa mä laitan. Mä en nyt siis löytänyt mitään tähän. Ja hei, muuten mä oon kipeä ja isossa yskässä. Niin. Eli isossa yskässä tietenkin. Ja siis sen takia mä yskin koko ajan. Tai no, niin luulen, että melkein koko ajan. Että olen pahoillani. Joo, eli nyt mä ajattelin näyttää mun vaatteita pieni hetki. Eli jotenkin nyt täällä alkaa vähän niin. Mä tein tämän koko jutun uudestaan. No niin. Siis. Mistä mä nyt. Mä näytän muuten mieluiten logokeja. Mitä mä olen ehkä luonut. Ja siis. Hetki. Vaan mä laitan tähän. No joo, mut niin. Laitan hetki vaan, tää nyt vähän kestää. Mulla on vaikea kuvaan. Niin, joo, mut kuvaan. Ops. Niin tuohon siis piti laittaa kuvaan. Kuvaan. Sori oikeasti, kun mulla on yskää. Tosi paljon. Mä en oo käynyt, tai niin. En oo mennyt kouluun. Toi ainakaan 2 päivää, luulisin. Niin, mä yleensä aloitan kuvaamisen, tai niin no aloitan. Kun tuun nopeen, niin jos mulla on huonot vaatteet, niin mä vaihdan vaatteet. Ai sori tausta-äänet, meillä tuulee. Ai joo, Katarina pyytää mun vesuksi. Suostun, koska vesut ei ole vielä täynnä. No ja, ei se haittaa. Hei, pyytäkää mua kamuksi, vaan ihan rohkeasti. Tilatkaa mun YT-kanavaa. Mitkä siukset laittaisi, mitkä vaatteet laittaisi taas MSP:hen. Joulukalenterissa on joulukoristeita XDT. Hehe, se on kyllä hauskaa. Mä en tykkää, että niin kun on jotain joulukoristeita tai jotain sinne päin. Mut niin. Hetki vaan. Mä en viittinyt että kuuntelisitte kun mä yskin. Se ei oo kivaa, kun te kuulette tässä videossa koko ajan yskin tää. Mut paussailua te voitte kyllä kuulla. Mun yskä on onneksi parantunut. Jo silleen vähän. Niin se on mun mielestä toi hyvä. Et edes vähän on parantunut, että mä yskin koko ajan. Niin nyt varmaan näkyy paremmin mitä viime videossa näkyi. Koitettelua. Login minusta. Kiva juttu. Toivottavasti hän ei nyt tuu puhumaan mulle. No. Niin, antaa nyt näitten olla. Eli laitoin tällaiset vaatteet. Toivottavasti tää näkyy nyt hyvin. Ja mun ääni on semmonen outo ja käheä, koska mä oon kipeä, mitä mä nyt on kavereihin oikeesti koko ajan menen. Ja nyt muuten, niin täällä mopessa siis on joulukalenteri. Tällainen joulukalenteri, mä oon avannut ton loukun siis jo. Tän loukun ja menkää lovaille artteja ja kaikkea muuta. Kuvaan ja sitten, joo mut niin, sitten sanokaa, jos, hups, mä laitan vahingossa tän, mikä tää välijuttu, kuvaan, sanokaa, jos haluatte vidille. Niin, mä kuvaan oikeasti. Ja mun täytyy nyt pakko näyttää yksi tyyppi, ketä ei kuvaa varmaan nyt enää, en mä tiedä. Mä mietin nyt, tai en mä viitti näyttää sitä, mutta tän puputytön mä näytän, koska se on mun elämäkaveri. Mitä se sanotaan? En mä tiedä. Mä en tiedä, mitä se oikeasti sanotaan se, mutta kuitenkin joku kaveri juttu. Mutta näkyykö tämä? Sitten yksi lukee hyvää joulua kaikille. Ja mennään nyt katsomaan hänen huoneen. Ja nyt vähän lagaa on pahoillaan. Kattokaa mun
Okei. Tässä puputytön. Okei, tuossa on kala. Sori, jos tää video jää vähän liian lyhyeksi, koska on kipeä, mä en oikein jaksais kuvata. Sori ihan hirveästi. Sitten... Ai, kukaan ei nyt näköjään halua. Ville. No, tää video oli varmaan tässä. Heipsuli.